Mutta onko GSP mukaan valkoinen, eikö se ole? No siis sehän on latino. Ei, se eikö se ole latino? Ei, no mistä puhut olleen englantia? Kyllä se on Kanadasta. Joo, mutta tiedätkö, eikö sielläkin puhuta englantia? You know, I said that last time when I was fighting with him, but he came with a good joke, but I kicked him in the leg. Tiedätkö, eikö se puhu vähän tolleen? mä en tiedä, mitä kieltä ne puhuu siellä. Siis Kanadassa ne puhuu englantia ja ranskaa. Niin, siis sillä on varmaan ranska tausta, mutta siis joo, se on Kanadasta kotoisin. Sä katot Khan Visioni ja mun nimi on muutenkin Khan. Tänään mulla on vieraana Niloy, a.k.a. Zubair, a.k.a. The Chingis Khan. Tässä podcastissa me puhutaan UFC:stä ja KFC:stä. Jää ihmeessä kuuntelee. Right. Tervetuloa takaisin Khan Visioniin. Meillä on ollut pieni tauko. Kaikkea on tapahtunut maailmalla ja myös täällä lähistöllä. No, mistä me aloitetaan? Mistä me haluttiin puhua tänään? Tavoitteena oli puhua Khabibin matsista. Joo, se on viime viikon matsi. Joo. Mutta ennen sitä, mitäpä aloitetaan? Puhutaanko eka Khabibin matsista tai puhutaanko meidän matsista? Puhutaan eka Khabibin matsista, koska mä hävisin siinä meidän matsissa. Hei, me opitaan, kun me hävitään, vai mitä se on. Okei, no, Khabibin matsi. Ketä muita? Mennään Khabibin vikaksi, mutta siinä oli muitakin hyviä ottelijoita. Joo. Onko se Islam Makhachev? Joo, Islam. Ja sitten oli Zubair Atukugov ja sitten oli Edson Barbosa. Edson Barbosa-matsi oli tosi mielenkiintoinen. Paul Felderi vastaan. Neitä muita oli. Niin, nämä oli semmoisia, mitä mä halusin katsoa. Siitä oli myös eka matsi siellä. Suomalainen ottelija, joka sai pahasti turpiin. Teemu Pakkaleen. Niin. Hänen matsi, mutta se matsi meni kyllä ohi, mutta mä vaan sit sain kuulla, että sai pahasti päähän. Ja mä katsoin kyllä replaystä, se oli kyllä paha. Joo, se sammui siihen ylös. I mean, the thing is, niin kuin ensinnäkin isot propsit, että uskaltaa mennä, tiedätkö, tappelee. Yeah. Että se karsii jo niin kuin monista ihmisistä sut pois, tiedätkö. Yeah. Sä oot jo erikoinen se, että sulla on niin kuin, niin sanotusti, että sä uskallat mennä niin kuin tappelee toista miestä vastaan. Hei, ei kaikki voi voittaa heikessä, tiedätkö? Mutta no, jos hävii, niin hävii tyylillä. Ei tossa niin, voi niin sanoa, että tiedätkö, se on anto kaikkeensa. Joo, aika tyylikästi katumaha. Se vaan sammu siihen, ihan niin kuin se ammutti. Joo, tiedätkö? Ihan niin kuin joku ampui sitä jäbää. Siis mä kyllä tykkään Teemu Pakkaleenissa, tosi hyvää. Mä en oo seurannut hirveästi. Tosi mukavaa, ja siis mä oon kyllä nähnyt jotain videoita Teemu Pakkaleenissa tälleen. Niin kuin, tosi mukavaa, ja niin kuin muualla, niin kuin ihan siviilielämässä ja tälleen. Niin. Miten se oli kuitenkin sen viimeinen matse, eikö ollut? Se ei enää halunnut jatkaa sen. Oliko se? Niin. Näin mä kuulin, voi olla, että mä väärin. Ja mä en oo kuullut mitään. Monesti niin kuin ihmiset puhuu siitä, että kun taistelija ei ole varma, että haluatko jatkaa uralla vai ei, ja silti ottelee, niin silloin yleensä niin kuin se ei ole hirveän hyvä paikka olla. Yeah. Koska sun mieli tai sun keho ja sun niin kuin henkinen mieli niin ei ole niin kuin periaatteessa puhu samaa, ei ole samalla aaltopituudella niin sanotusti. Mutta mä en ainakaan uskoisi, että Teemu Pakkaleenilla olisi tollainen, koska se on kumminkin hyvin harvoista niistä, jotka pääsi Suomesta UFC ottelee. Että se on niin kuin, en mä tiedä, olisiko se Teemu Pakkaleenin kanssa tollainen keissi, mutta niin kuin ei Suomesta yleensä pääse paljon. Niin. Mikä siinä on? Tiedätkö yhtään, mikä se on? Se on vaan silleen, että niinku, täällä on vähemmän ottelijoita niin, vai? Niin, että se ei ole niin niinku yleinen laji silleen, että ei kaikki harrasta vapaa-ottelua täällä. Se on kuitenkin vähän yleistynyt. Niin, se on vähän yleistynyt, mutta siis niinku, tarvitaan vielä enemmän harrastajia, että niinku, Suomi pääsee sitten siinä kartalle. Mutta niinku, joo, ei täällä Suomessa ole paljon semmoisia niinku UFC-ottelijoita. Et tällä hetkellä on vaan niinku Teemu Pakkaleen, sit Makwan Amerikaani ja sit Kate Muit oli. Mä en muista, olisiko enää muita.
pitäisi varmaan olla. Maku on aika silleen mielenkiintoinen taistelija, kun se ei periaatteessa... Mä en oikein ymmärrä sitä, koska se ei hae niin paljon niitä matseja. Tuntuu siltä, että se ei edes tavoittele championshipia. Tai ylipäätänsä, että se ei tavoittele sitä, että se on niinku champion, vaan se vaan niinku ottaa matseja sieltä sun täältä ja ne. Menee niiden kanssa. Hmm. Toi on tosi outoa tässä niinku UFC:ssä, että tollaisia tyyppejä löytyy aika paljon, jotka niinku ottelee melkein niinku harrastuksena. Eikä silleen, vaikka ne on niinku ammattilaistasolla, mutta ne ei niinku tavoittele sitä ykkössijaa. Yeah. Niin, sitten on kuuluisempiakin sellaisia tyyppejä. Esimerkiksi Nate Diaz. Se, niin kuin, se vaan tykkää tapella. Tapella. Ja ei sitä, tai silleen, totta kai sitä kiinnostaa enemmän raha ja tappelu. Että ne pitää olla kohillaan. Mutta se niin kuin championship siinä ei sitä niin kuin ehkä... En mä tiedä, mun vaikea sanoa niin kuin sen puolesta asioita. Mutta silti se vaan vaikuttaa niin kuin ulkopuolisen katsojen silmistä. Hei, mitä muuten toi Teemu Pakleen, oliko se missä divisionissa, oliko se lightweightissa? Ei, se oli tossa, missä muuten se oli joko tossa welterweightissa tai sit middleweightissa. Okei, okay, eli vähän painavampi kuin lightweight. Ja Amir Khan oli kuitenkin lightweight. Featherweight. Joo, yhden painosarjassa. Okei, okay, eli vähän. Mutta Pakkalen oli varmaan just middleweight mun mielestä. Joo. No, mutta hei, onnea Pakkaleenille ja sitten uuteen nousuun vaan, jos ei ollut sun vika matsi, niin tota, go after that. Yeah. Pistä Suomi kartalle, niin sanotaan. Teemu Pakkaleen paineita. Sitten mennään siitä eteenpäin, niin mä näin Zubeira. Zubeira. Kuka on Tšetšenian jää. Joo, se on samassa tiimissä kuin Khabib. Ja se oli draw, eikö ollut? Joo, tasapeli. Tasapeli. Joo. Mitä mieltä sä olit siitä matsista? Mä olin silleen, että oli vaikea sanoa, että kumpi voitti. Niin, mutta en mä tiedä, siis se oli ihan kova matsi mun mielestä. Tosi kivaa katsottavaa. Zubeirakin sai siinä knockdownin, että sai lyötyä tosi hyvin. Sitten se toinen äijä, mä en muista nimeä, mutta sai kans hyviä paikkoja. Mutta en mä tiedä, siis se oli jotenkin mielestä tasapeli. Mun mielestä se oli enemmän Zubeiran voitto, mutta siis se oli niin lähellä mun mielestä, että niinku, kyllä se tasapelikin oli ihan ok, mutta siis niinku mun mielestä... Siis toi oma... pitäisi ottaa rematchi ehkä. Joo, että rematchi olisi ihan kiva katsoa, tai sitten niinku, en mä tiedä, mun omassa mielessä kyllä Zubeira voitti niinku, ehkä paljon pistää. Millainen ränkki silloin muuten? Muistatko yhtään? Mä en yhtään muista. Vitsi, jos meillä olisi täällä Kimi, niin se olisi voinut katsoa meille suoraan noin statsit tosta. Ehkä ensi podcastissa Kimi tulee messiin, eli Kimi on... hyvä ystävä, joka tekee myös biittejä Khan Visionille ja tekee biittejä ylipäätänsä, mutta huippuäijä. Ja myös kuvas, no okei, me puhutaan siitä myöhemmin. Sitten sen jälkeen oli Islam Makhachev. Ja Islam Makhachev voitti sen, eikö voittanut? Mutta se oli vähän tylsä matsi siihen nähden, mitä Islam Makhachev on tehnyt aikaisemmin. Sillä on ollut hyvin judoheittoja. Ja sit, se oli vähän niin kuin silleen, että Islam otti sen tosi niin kuin rauhallisesti ja silleen tosi varovaisesti, koska vastustaja oli kuulemma tosi korkean luokan jujitsu-ottelija, että niin kuin sen kai kannattanut mennä painiin turhaan. Mm. Että silleen, että jos sä pärjät niin kuin stand-upilla seisten, niin mikäs siinä? Mutta se oli vähän niin kuin silleen enemmänkin, että Islam voitti, niin kuin, Islamhan voitti tosi isoilla pisteillä kyllä. Niin, että se oli se pisteero. Että siinä ei ollut sitä yleensä, niin kuin, mitä islamilla on ollut, silleen, että hienoja tyylipointteja siinä oli muutama, mutta silloin aika tyylikkäitä lyöntejä, heittoja ollut. Itse oikeasti mun tämä soittajani on semmoinen, mikä häiritsee ihmisiä. Diding! Ihan kuin level up. Ja sitten oli Edson Barbosa vastaan se entinen... Paul Felder. Joo, ne oli ennen samassa gymissä, eikö ollut? Joo, jotain sellaista. Ja tämähän oli, eikö se ollut rematche? Niin kuin, joo, ensimmäisen Edson voitti. Joo. Ja sitten nyt tällä kertaa toinen kaveri Felder voitti. Felder voitti, joo. Mutta sekin oli vähän sillä, niin kuin se oli tosi, siis se oli mun mielestä, niin kuin Edson otteli tosi hyvin. Ja tosi se oli tosi vaikea päätös. Joo. Mun mielestä se olisi pitänyt antaa ehkä draw. Mutta toisaalta, että se Edson dominoi ekat kaksi roundia. Ja kolmannen roundin
Epson ei ollut vaan siellä. Niin, niin. Ja siis se oli mun mielestä enemmänkin silleen, että Edson, mun mielestä oikeasti Edson voitti, ja tosi monen mielestä kanssa, että Edson voitti sen, niin kuin ei ehkä ylivoimaisesti, mutta sille ihan selvästi, että siitä sai selvää, että Edson voitti. Ja sitten on tosi mielenkiintoista silleen, että miten tuomarit niin kuin päättää noista asioista. Okei, sulla on pisteen voittomäärä, se on okei, se on tosi helppo silleen, että okei, kumpi saa enemmän osumia. Yeah. Mutta sitten taas sanotaan, että mä oon voittanut 2 ekaa erää, ja sitten niinku vikan erän mulla menee tosi huonosti. Niin määrittääkö se vika erä? Onko sillä vikalla erällä enemmän painoarvoa kuin ekalla kahdella erällä? Niin, mutta siltä se vähän vaikutti, tiedätkö? Niin, jos sä katot silleen Edsonin matsin, niin se eka 2 erää, niin Edson dominoi huolella. Muuten se oli tosi niinku viihdyttävä matsi, varsinkin kun Edson potkaisee sellaisia hulluja ninjapotkuja. Joo, siis sen potkut on tosi hienoja katsottava. Siis se on, sillä jäljellä on oikeasti tosi hyviä potkuja. Ja siis niinku ton ottelun jälkeen, kun mä katsoin niinku Twitterissä nämä kaikki pro-fighterit ja nämä kaikki, ei pelkästään UFC-ottelijat, myös muiden organisaatioiden ottelijat, niinku siellä esim. Bellatorin ottelijat kommentoisi otteluun, niin siinä suurin osa oli kyllä sitä mieltä, että Edson voitti sen ottelun. Mm. Niin, ja jos silleen logiikalle, että jos sä voitat eriä, niin eikö ne pitäisi? Mutta sitten onko se silleen, että katsotaan erät yhteen vai katsotaan kaikki osumat yhteen? Jos katsotaan kaikki osumat yhteen, niin siinä vikässä erässä, jos sä muistat, niin ketä se toinen tyyppi oli? Paul Felder. Niin, Paulil oli kyllä tosi iso ero lyönneissä. Että et jos kaikki lyönnit otetaan yhteen, niin mä sanoisin, että se olisi silloin tasapeli. Mutta I don't know. Mutta siinä oli silleen, että siinä oli 3 tuomaria. Yksi tuomari antoi Edsonille sen voiton ja 2 tuomaria antoi Felderille voiton, jolloin se on se split decision. Ja siinä on myös sekin, että onko se näin, että jos sä voitat ekan matsin ja sitten tulee rematch, niin hyvin todennäköisesti, jos sillä underdogilla on vähänkin chanssiä niin kun näyttää siltä, että se voittaa, niin sitten annetaan. Onko siinä sellainen? Jos miettii silleen niin kuin Conorin ja Natein kakkonen, mun mielestä Nate voitti siinä kakkoseskin. Mutta ei pitäisi olla. Se oli vaan silleen enemmänkin mun mielestä silleen, että koska Conor on vaan iso tekijä, niin haluttiin, että Conor voittaa. Siis mun mielipide. Tosi moni saattaa olla eri mieltä, varsinkin Conor-fanit. Mut siis niinku se tuli ilmiönä. Conor tuli ilmiönä, mutta sitten siinä on myös tuossa UFC:ssä on sitä, niin kuin varsinkin jotka on niin kuin pidempään ollut faneja, ymmärtää, että sä et pysy siinä ykkössijalla pitkään. Sulla on prima ikä, joka on 3, 4, 5 vuotta. Sen jälkeen sä vaan niin kuin alat tippua alas sieltä, koska nuorempaa jengiä tulee, teknisempää jengiä tulee, ja sit plus sun omat skillsit niin kuin ei vaan pysty olla aina samassa tasossa. Tiedätkö, että sä pystyy olla samassa hapessa niin sanotusti. Niin sitten nyt periaatteessa Conor on, tiedätkö, se on väsynyt taistelija. Tai siis niin kuin, mitä mä tarkoitan, että ei sen fight game ole enää samaa, mitä se oli. Koska kohta kun me puhutaan Khabibin matsista, niin me huomataan, että Dustin Poirier, sillä oli paljon, se oli paljon isompi uhka Khabibille kuin Conorin. Joo, joo. Niin kuin, kun Conor oli Khabibille. Se oli yllättävän helppo Khabibille, toi Conorin matsi. Okei, se voitti 1 roundin. Ja sekin oli siinä, voittiko se vai ei. Joo, että mun mielestä tosi moni on silleen, että joo, se voitti 1 roundin, mutta mun mielestä kolmas roundi on se, missä Khabib antoi sille ison tykin? Ei, se oli kuin toka roundi. Joo, mutta kolmas roundi jengi puhui, että joo, se voitti sen kolmas roundin. Tiedätkö, se oli eka roundi, näytti siltä, että se teki kuolemaa. Joo, mutta silti mun mielestä ei Conor voittanut mitenkään ylivoimaisesti. Mun mielestä se oli enemmänkin tasapeli, tai ehkä just Conor saattoi voittaa, mutta ei se ollut mitenkään ylivoimaisesti voitettu. Se on semmoinen, mistä sun pitäisi niinku kehua niin paljon. Joo, silleen, damn, mä voitin yhden erän, tiedätkö, sen tai voitti yhden erän, ei se ollut mitään oikeasti. Mutta sanoiko ne tuomaristot, että se voitti sen yhden erän, vai oliko siinä pisteero, muistatko se yhtään? En mä muista, pitää muuten katsoa, ne yleensä julkaisee ne kaikki, miten tuomarit on niin pisteyttänyt erät. Joo. Niin se pitäisi katsoa, mutta kyllä ehkä ne antoi sen Conorille. Mutta siis niin ei se tehnyt mitään isoa. Muutenkin koko Las Vegas ja kaikki oli enemmän Khabibia vastaan. Ja siis meillä jokaisella on sellainen
biased opinion, että me ollaan puolueellisia kaikissa asioissa. Ja tietenkin varsinkin Jenkki, Eurooppa on yleensä niin kuin Venäjän vastaan monesta muistakin syistä, historiasta ja politiikasta. Ja sitten se on vielä muslimi. Ja aika niin kuin, tämä ei mitenkään yleistys. No, silleen, että Se on silleen, että on helpompi olla vastaan sellaisia asioita, mistä sä näet, että sun arvot ei ole ehkä samalla linjalla. Ja Connor on henkilö, joka on niin kuin länsimainen. Se edustaa enemmän länsimaita siinä kuin itseään. Niin, totta kai. No, mennään sitten. Oliko se UFC 242? Joo, ei se ollut 242. Joo, veikkaan. Tämä on niin vaikea, että kun meillä ei ole ketään, joka tsekkaa. Kim, me tarvitaan sua. Kimi, sun pitää olla täällä. Se oli 242. Joo. 242 pääottelija Dustin Poirier ja Khabib. Mä en edes mene yrittää sanoa sen sukunimeen, se on niin vaikea. Mutta mitä mieltä sä olit siitä matsista? Mitä sä luulit, että moneen teenko erään se menee? No siis mulla oli semmoinen fiilis koko ajan, että Khabib tulee voittaa totta kai. Siis mun mielestä jos joku tulee voittaa Khabibin, niin se ei tule ole Dustin ainakaan. Tiedätkö, ei mitenkään niin kuin epäkunnioitusta. Kyllä Dustin on tosi kova äijä, mutta siis niin kuin kaikki ties sen tosi hyvin, että Dustin ei tule mitenkään voittaa tätä ottelua. Ja se oli, mutta mun mielestä se oli, Dustin teki kyllä tosi hyvän matsin. Molemmat teki tosi hyvän matsin. Mun mielestä oli tosi jännittävä matsi. Että Dustinilkin oli kaksi semmoista kohtaa, missä melkein sai, mutta ei saanutkaan. Ja sitten lopulta luovutti kolmannessa erässä. Et mun mielestä oli tosi hyvä matsi. Ja tosi semmoinen, tiedätkö, että siinä tuli kaikki. Siinä tuli stand-up, siinä tuli myös mattopeli, siinä tuli kaikki esiin. Mitä sä odotit, että moneen teko erään se menee? Tai oliko sulla semmoinen odotus ennen sitä matsia? No siis mä jotenkin veikkasin, että se menee maks niin kuin neljänteen erään, että ei sen enempää ehkä. Mulla oli vähän semmoinen fiilis, että ei se tule. Mäkin odotin, että se olisi ollut neljänteen erään, koska mut toisaalta, tiedätkö, noin kovan luokan ottelijat, se, että sä oot niin kuin kolme erää niiden kanssa, se on jo tosi vaikeeta ja tosi vie tosi paljon energiaa. Yeah. Ja sitten aina kun näkee matsit, jotka menee viidenteen erään, niin siinä jompikumpi on jo niinku fyysisesti vaan ei jaksa. Rikki. Yeah. Vaikka henkinen puoli siinä oli. Mitä mieltä sä olit siitä kolmannen erän kohdasta, kun Dustin sai Khabibin giljotiiniin? Eli giljotiini tarkoittaa silleen, että toisen pää on tässä vähän niin kuin kainalossa periaatteessa. Ja sit vetää tästä ylöspäin, eli se tulee tohon. Ja sitten keholla, jaloilla vetää alaraajaa alaspäin ja tällä käsillä, mihin saa, niin kuin, että se pää on tässä, vetää ylöspäin, että yrittää periaatteessa rikkoa niskat. Se kyllä näyttää pahalta silleen niin kuin siinä alussa näytti varsinkin tosi pahalta, että se kyllä oli vähän siinä ja siinä. Kaikki kyllä sanoi silleen, että vitsi, toi oli kyllä tosi lähellä, aika lähellä. Se oli silleen, että se sai jopa yhden jalan lukittu. Että jos se olisi saanut molemmat jalat, niin kuin koko kehon, koko kropan, Khabibin koko kropan lukittu, niin se olisi varmaan jo siinä mun mielestä. Mutta se sai vain yhden jalan lukittu ja Khabib on just sellainen, että se ei luovuta helposti. Niin sit se jotenkin vaan pääsi siitä niinku kiemurtelemalla, pääsi siitä vaan pois. Mut sekin oli tosi niinku, tosi semmonen rankka. Ja giljotiinista kaikista noista niinku submission otteista tai lukko-otteista hän menee tosi paljon energiaa. Kädet menee ihan vastaksi ja hapoille. Ja siinähän Dustin käytti niinku varmaan kaikki. Voimat. Niin se oli silleen, että hei, nyt mä sain kiinni, että mun pitää vaan puristaa tarpeeksi kovaa. Ja siinä tuli varmaan joku adrenaliini Dustinille, että mun on pakko saada tää tälleen hapetettu tai jotain. Niin kuin. Mä myöhemmin kuuntelin joitain niitä haastatteluja, jossa Khabib sanoi, että se oli yksi sen strategia, että se periaatteessa antoi sille. Tai silleen, vaikka mä oon Khabib-fani, en mä halua uskoa, tai silleen mun on vaikea uskoa, että miksi se on vähän niin kuin silleen, että mä annoin mulle, niin kuin painissa se on sama, että mä annoin sen lyödä mua, koska se on mun strategia. Älytkö mä meinaan? Niin mitä mieltä sä oot siitä, että oliko se oikeasti vai
Tai siis Khabib ei ole sellainen, joka puhuu niinku... Paskaa. Niin, niin sanotusti, mutta tota... No en mä osaa oikeastaan sanoa, mutta siis niinku, se oli kyllä tosi lähellä. Mutta se oli taas siinä kohtaa, tiedätkö, toisaalta se on niinku, jos Khabib, tiedätkö, kun Khabib sanoi ton jutun, että mä annoin sen, niin se oli tavallaan sillä kannalta, jos me katsotaan, että molemmat oli ihan hikisiä, molemmat oli liukkait. Ja giljotiini ei ole mikään helppo juttu, jos molemmat on liukkait, tiedätkö. Joo. Toisen nisko on ihan liukas, kaula niin liukas, niin siitä pääsee helposti kyllä pois. Se olisi silleen, että jos olisi siinä ekan erän alussa tehnyt sen giljotiin, niin se olisi kyllä tosi semmoinen tiukka sitten siinä vaiheessa. Mutta kun se oli liukas, niin se pääsi kiemurtelemaan siitä pois. Mutta siis en mä osaa sanoa tuohon silleen, että mikä toi oli. Ja sitten kun mä katsoin sitä, niin mä olin vaan koko ajan silleen, että please, tuomari, älä puhalla sitä poikki, koska meillä on tapahtunut Ben Askren vastaan Robbie Lawler. Niin siinä oli just sellainen matsi, jossa niin kuin tuomari oli sitä mieltä. Että se piti olla, siis tuomari ei vaan huomannut, niin kuin, että sillä oli kaikki hyvin, se laittoi peukun pystyyn. Että se kelas vaan, että se nukahti siihen, siksi se niin kuin lopetti, mutta sitten myöhemmin se sai selville, että damn, tämä ei jäi nukahtanut. Niin, ja siitä oli vähän silleen back and forth. Eikö se ollut Herb Dean, oli tuomaroimassa sitä, ja se puhui Joe Roganin podcastissa, missä se kertoi, että se kertoi siitä tilanteesta enemmän. Ja sitten Joe Rogan itse asiassa puhui Kamarul Usmanin siitä otteesta, ja Kamaru sanoi jotain, ja sanoi, että okei, se oli väärä päätös. Ja sitten Herb Dean tuli ja taas puhui Joe Roganin kanssa. Joe Rogan on silleen, sen oli vaikea niin kuin päättää, että kumman kanssa on samaa mieltä, koska kummalkin oli validi pointteja. Ei, mutta siis sehän oli niin kuin ilmiselvä silleen, että toi Robbie ei ollut poissa siitä pelistä. Joo. Se ei mennyt kaulaan asti se kuristusote, mitä Ben Askren teki. Tiiätsä. Ja sillä oli koko ajan peukku pystys. Se näytti sille, että kaikki on ok, mutta se oli vaan sille, että Herb Dean ei vaan nähnyt, huomannut sitä sormea siinä, että sillä on kaikki ok. Niin siksi sen piti pakko pysäyttää. Ja mieti, miten tämä vaikuttaa niin kuin esimerkiksi Robin Lollerin uran. Se oli dominoimassa sitä matsia huolella. Ben Askren näytti siltä, että tiedätkö, bussi on ajanut sen päältä. Se oli ihan tiedätkö, niin kuin all over the place. Siis Ben Askren hän sanoi sen matsin jälkeen, että se ei ole enää ottelemassa Robbie vastaan. Ei ole antamassa mitään uusinta ottelua. Kun se älysi heti, tiedätkö, että tässä pitää lähteä eteenpäin. So it was a close call. Toi bussi meni ohi. Vähän niin kuin toi Hunde sekä niin haluaa antaa uusinta ottelua. Shots fired. Me mennään siihen kohtaan. Sitten myös sekin, että sen jälkeen kun Robi hävisi Askrenille, niin sitten sillä tuli seuraava ottelu. Mikä se äijän nimi on? Sillä oli se magahat päällä. Colby Covington. Joo. Yeah. Mitä jos Robi olisi voittanut Ben Askrenin? Niin se olisi ehkä otellut Masvidalia vastaan tai jotain toista tyyppiä vastaan, ja sille ei olisi ehkä tullut toi tappio. Tai silleen, niin kuin, of course, silleen, ennemmin tai myöhemmin se joudut ottaa sit, niin kuin parasta vastaan, jos pääset tarpeeksi pitkälle. Mutta ymmärrätkö mun pointin, että noillakin on paljon niin kuin vaikutusta siihen, että millainen niin kuin itsetunto periaatteessa sillä taistelijalla on. Tai silleen, että niillähän pitää olla tosi kova se, niin kuin, että ne tietää, että ne pystyy siihen ja pystyy ihan mihin vaan. Mutta silti, tiedätkö, kyllähän toi vaikuttaa sun imagoon. Vaikka ei ehkä sen taistelijan omaan imagoon, mutta sitten sen julkiseen imagoon. Niin, miten ihmiset näkee, silloin häviö, tiedätkö, silloin on 5 häviöä tai 6 häviöä. Ja toihan on niinku hullua Khabibissa, että sillä on nyt 28 matsia, ei yhtäkään häviä. Joo, kela. Se ei ole mikään helppo juttu vapaa-ottelussa. Vapaa-ottelu on mun mielestä silleen semmonen, missä on vaikea pysyä undisputed. Joo, koska se on silleen, esimerkiksi sä näet nyrkeilyssä, on moni semmosia, jotka on undefeated. Sä näet jujitsus kanssa moni semmosia, jotka on undefeated. Sitten sä näet niinku tämmöisissä eri lajeissa, että on semmosia undefeated. Niillä on periaatteessa vähän niinku yksi asia, mitä ne tekee. Yeah.
lyöntei-potkui tai sitten niinku painimista. Niinpä, mutta vapaaottelussa on silleen, että sulle ei tule välttämättä semmoista tyyppiä, joka on niinku samanlainen kuin sä tajut sä. Et siinä tulee semmoisia tyyppiä, joka on eri tavalla parempi kuin sä. Mutta sitten sun pitää vaan niinku jotenkin... Se on ajoituksesta kiinni, että milloin sä käytät mitäkin taktiikkaa. Ja se on vaan jotenkin silleen, että miten kukin osaa käyttää omaa työkalua, tiedätkö? Sillä miten nämä ottelijat osaa käyttää omia niin kuin näitä vahvuuksia ja sun muita. Mitä mieltä sä oot siitä? Mitä Khabib nyt tälleen tulevaisuudessa? Mitä sä veikkaat tämmönen sun spekulaatio? Aikooks Khabib monta ottelua se vielä ottaa? Mä en usko, että se ottelee enää... Mun mielestä Khabib ehkä ottelee vielä 2 matsia, että se saa 30-0. Tiedätkö, se olisi tosi hieno, semmoinen round number, tiedätkö, 30-0. Onko John Jonesilla paljon silloin ottelut? Sillä aika paljon, eikö se Joo, mutta ei enemmän kuin Khabib. Sillä on varmaan 24 voittoa, 1 tappio, mutta se tappiokin oli semmoinen, että se antoi vastustajalle noit illegal shots. Niin siksi se tavallaan hävisi, mutta ei se tavallaan hävinnyt sitä. Mutta siis sillä on vähemmän otteluita kuin Khabib, mutta silti John Jonesilla näkyy se 1 tappio. Mutta siis niin kuin kaikki tietää, että se ei ollut semmoinen tappio, tiedätkö. Mutta siis sillä on vähemmän otteluita kuin Khabibilla. Mä mietin, tai silleen takaisin siihen kysymykseen, tämä on mun spekulaatio. Khabib aikoo otella vielä 2 matsia, ja sitten se menee varmaan eläkkeelle, tekee varmaan coachaa tai tekee jotain muuta asiaa. Khabib ei ole pelkästään, vähän niin kuin Conor, Khabib ei ole pelkästään UFC-tyyppi. Se tunnetaan UFC:stä, mutta siitä on tullut semmoinen megatähti, varsinkin niin kuin muslimeiden keskuudessa, tiedätkö? Se on silleen huvittavaa, mä ymmärrän, että kuitenkin urheilu on semmoista tietynlaista, tiedätkö, mun heimo vastaa sun heimo, maa vastaa sun maa, mun tyyppi vastaa sun tyyppi. Joten se on sellaista, mitä se on. Ja sitten etsitään eri syitä, miksi tämä on meidän tyyppi ja miksi se ei voiteta. Ja sitten kaikki haluaa kokea, tiedätkö, että hei, me ollaan erilaisia, koska me ollaan muslimeita tai niin ja näin edelleen. Mutta joo, siis mä veikkaan, että Khabib ottaa vielä 2 ottelua. Yksi niistä, mä toivon, että se on Tony Ferguson. Ja toinen, jos pitäisi ottaa... En mä oikein tiedä. Tony Ferguson on ainoa semmoinen nouseva tähti. Dustin Poirier oli yksi semmoinen nouseva tähti. Ja sen kanssa Khabib otteli. Mikä sun mielipide? Mun mielestä joo. Munkin mielestä Khabib aikoo otella varmaan kuin 2 ottelua vielä. Ja sehän on niin kuin Khabibin faijahan sanoi, että mä haluan, että Khabibilla on 30-0. Ja mun mielestä ottelijat, joo, Tony Ferguson on yksi mahdollinen, niin kuin yksi... Niin kuin, potentiaali joo. Ja siis kyllä mä uskon, että se ottelu tulee tapahtua. Vaikka se on kela, niin kuin toi Khabib ja Tonin matsi on niin kuin koetettu tehdä tähän asti 4 kertaa. Oikeasti. Joo, eka kerta Khabib loukkaantui, ei päässyt matsiin. Toka kerta Toni loukkaantui, ei päässyt matsiin. Sitten 3. kerta Khabib loukkaantui ja 4. kerta Toni loukkaantui. Oikeasti. Se meni vähän tälle vuorotelle, molemmat loukkaantui. Kela 4 kertaa tämä on koetettu tehdä. Niin kuin oliko se 2014 tai 2015 lähtien tätä on yritetty tehdä, mutta ei tässä on mennyt jo melkein 5 vuotta. Joo, mutta ei ole vieläkään pystytty tehdä tätä matsia. Se on vähän ollut tälleen. Kerro vähän, millainen taistelija toi Tony Ferguson on. Joo, no siis Tony Ferguson on tosi semmoinen räjähtävä taistelija. Voi olla, että Tonylle ei ole semmoista niin kuin knockout poweria, semmoista, että pystyy tiputtaa yhdellä iskulla vastustajan, mutta tosi semmoinen creative, tiedätkö? Siis tosi semmoinen, että luova ottelija ja... Niin kuin, ei ole pelkästään luova niin kuin stand-upisti, että se ei ole pelkästään luova potkimisissa tai nyrkkeilyssä. Toni on kanssa luova tuossa maassa. Eikö sillä ole mustavyöjyitsys? Tosi luova ottelija maassa ja tosi hyvä ottelija kanssa maassa. Toni käyttää myös tosi paljon kyynärpäitä, mikä tekee siitä tosi vaarallisen, koska mun mielestä kyynärpä on yksi... Niin kuin ikävimmistä asioista, jos joku lyö saa kyynärpää. Se käyttää tosi paljon kyynärpäät ja silloin on tosi paljon semmoinen thai-nyrkkeily semmoinen. Tiedätkö, sehän treenaa siihen niitä Wing Chun-juttuja, että sä torjut ja lyöt samaan aikaan tyyliin. Niin se näkyy myös sen niin kuin ottelutyylissä, että se saattaa lyödä ja sitten niin sit se... Niin kuin, se ajoittaa niitä kyynärpäitä. Ja sitten se on itse asiassa aika
fiksu tapa tapella, jos annat niin kuin, joka kolmas lyönti sulla on kyynärpää tai joka neljäs lyönti sulla on kyynärpää, niin siinä on aika monta kyynärpää, tietsä. Niin oikein, niin oikein. Ja vaikka se kyynärpää ei osu suhun, jos sä otat vastaan sen vaikka jollain niin kuin kädelläkin, niin kyllä se sattuu siihen, tietsä. Ja noille ei ole mitään niin kuin suojiikaan edes kyynärpäästä, tietsä. Että pehmentäisi sitä iskua. Mut joo. Ja sillä on hyvä kardio. Joo, sillä on tosi hyvä kardio. Niin on myös Habibilkin tosi hyvä kardio. Niin. Että tässä tulee, mun mielestä tuossa tulee olemaan tosi hyvä matsi. Tosi hyvä matsi. Ja sitten kun Khabib on taas semmoinen, että se on niinku maassa on semmoinen, että se niinku kirjaimellisesti paskoo jengiä maassa. Mm. Että se, niinku, se ei niinku välttämättä yritä edes välillä niinku, niinku laittaa toinen lukkoon tai hapettaa toista. Niinku, se niinku oikeasti heittää kyynärpäitä tai niinku perus niinku lyöntejä maassa. Se vaan hakee sitä dominointia ja, siinä, että se ja. Pääsee parempaan paikkaan, mistä se pystyy antaa iskuja, ja se toinen vaan syö niitä iskuja, yeah. kun kone, tiedätkö, että se ei, ja se, sitten se tekee sen, ottaa sen lukon vaan silloin, kun se on sellaisessa tilanteessa. Niin, niin että sitten kun, et, sit, kun varmasti pääsee lukkoon, niin sitten se ottaa sitä lukkoa tilaisuutta vastaan, mutta siis kyllä se on muuten semmoinen, että se vaan haluaa dominoida sen maassa. Ja... Miten muuten lightweightissa muuta, nyt nousevat tähdet on niin kuin toi Ferguson ja sit, muut. Jos Khabib voittaa Fergusonin, niin sit mun mielestä seuraavaksi ehkä UFC saattaa tehdä silleen, että laittaa Conorin kanssa uusinta otteluun. Voi olla, jos Conor voittaa seuraavan ottelun tai jotain niin kuin ton sortissa. Mut sit voi olla myös nousevia tähtiä, on nää Nate Diazkin on nyt nousemassa. Joo, sekin on. Ja sit tota, mun mielestä toi ja toi Nate Diazin viimeinen ottelu hän oli tossa welterweightissa. Okei, okay. Eli Pettiksen kanssa oli welterweightissa. Joo, ei ollut lightweightissa. Okay, siksi niin silloin seuraava matsi tota Jorge Masvidalia vastaan. Onko se siirtynyt lightweightissa siihen? No se on vähän niin kuin semmoinen, että se siirtyy vähän silleen, että miten sattuu tai haluaa, että missä on kysyntää ja tarjontaa. Niin menee silloin enemmänkin rahasta. Joo. Mutta siis mä veikkaan, että nyt tässä, tota, oliko se, milloin oli toi seuraava matsi? Oliko se tämä viikko vai ensi viikko on toi Cowboy Cerrone vs. Justin Gaethje. Tämä okay. on tosi hyvä matsi. Justin Gaethje on taas tosi kova. Lightweightissa. Onko se uusi vai onko se ollut? Siis se on ollut semmi pitkä. Se on otellut kaikki näitä niinku, isoja nimiä vastaan. Joo, Eddie Alvarez, otellut myös Dustin Poirieri vastaan. Hävisi sen, mutta sekin oli tosi semmoinen. Lähellä piti. Joo, et, siis kyllä muistaakseni Dustin sai KO tai TKO, mutta silti se oli semmoinen, että se, siitä näkyi potentiaali. Ja Justin Gaethje oli tosi kova. Ja sitten myös toi Cowboy Donald. Mutta se hävisi Dustinille, eikö se hävinnyt? Tai kelle se hävisi? Fergusonille vai? Toi Cowboy. Joo, se hävisi Fergusonille sitten viime matsi. Mä en muista, oliko se just viime ottelu Fergusonia vastaan? Mun mielestä. Joo, se oli kai. Joo, se hävisi sen. Mutta ainakin Tony Ferguson on sellainen, mistä kaikki on puhunut. Jaa. Ja hyvin todennäköisesti se tulee tapahtumaan. Mutta sitten se 30. matsi. Se olisi kyllä hienoa, jos Conor tulisi ja vetäisi sitä uudelleen turpaa. Tiedätkö, niin kuin, that's the done deal. Nyt voi mennä, tiedätkö, lomalle. Ja sillä on hyvin tota, bänkkiä siitä. Tulee hyvin bänkkiä, jos jengi haluaa vaan nähdä, kun Conor puhuu. Tiedätkö, se on se juttu. Yksi semmoinen ainoa, vähän niin kuin ainoa toivo, jos Tonika ei pysty tähän. GSP. No GSP on jo lomalla. Niin, se on jo eläkkeellä, mutta siis niin kuin sehän GSP hän itse sanoi, että jos UFC hyväksyy, tietysti Khabibkin haluaa tota matsia, GSP haluaa tota matsia, mutta UFC ei halua tavallaan. Niin kuin. Mä en tiedä minkä takia, on erilaisia syitä, pitää kuunnella Dana Whitea kunnolla, mitä se sanoi. Mutta siis niin kuin GSP sanoi itsekin, että jos UFC hyväksyy tämän, niin se tulee taas eläkkeellä pois ja ottelee Khabibin vastaan. Mutta onko GSP muka valkoinen, eikö se ole? No siis sehän on latino. Ei, no mistä puhut olleen englantia? Kun se on Kanadasta. Joo, mutta tiedätkö, eikö sielläkin puhuta englantia? You know, I said that last time when I was fighting with him, but he came with a good joke, but I kicked him in the leg. Tiedätkö, eikö se puhu vähän tolleen? mä en tiedä, mitä kieltä ne puhuu siellä. Siis Kanadassa ne puhuu englantia ja ranskaa. Niin siis sillä on varmaan ranska tausta. Joo, ranska tausta, mutta siis joo, se on Kanadasta kotoisin.
Ja on hauska aksentti. Okei, eli UFC ei halua, että GSP ottelee. Joo, niin kuin Dana White ei halua. Mä en tiedä, niin kuin semmoisia... Musta tuntuu, tiedätkö, tämä on vähän tämmöinen conspiracy-juttu, mutta musta tuntuu, että tiedätkö, kun Conor, hän on yksi official sponsor, se Proper 12-viski, niin mä veikkaan, että Conor ei halua sitä. Koska muuten, jos GSP ja Khabib tappelee, tiedätkö, älytkö, miten niin kuin se meinaa Conorille? Conor on silloin niin kuin taas... kolmas pyörä, niin sanotusti. Ymmärrätkö, mä meinaan? Kaikki, mikä vie Conorilta huomioon. En mä tiedä. Siis saattaa olla, toi oli hyvä huomio. Mä en ole kyllä ikinä ajatellut tolleen. Älytkö, mä meinaan, joo, koska... Mä ymmärsin. Siis toi on hyvä huomio kanssa. Mä en ole ikinä ajatellut kyllä tolleen, mutta siis niinku joo, saattaa olla. Ei ikin tiedä, mitä Dana White pääsi nukkuun. Tiedätkö, mitä Dana pitäisi tehdä? Näyttää Conorille ja sanoa sille suoraan, tiedätkö, että kuuntele, sä hävisit äijä. Tiedätkö, niin kuin silleen niin kuin sanoi, who's the boss, tiedätkö? Jotenkin tuntuu, että Conorilla on niin paljon, niin kuin, se pääsee niin paljon asioista läpi, tiedätkö? Niin kuin, että, mä muistan se yksi fightti, missä sen tiimiläinen, oliko se Artem Lobov, ja sitten sen matsin jälkeen se menee ja hakkaa sitä toista jäbää. Ja sille ei tule mitään siitä, se lyö tuomari, sille ei tule mitään siitä, tiedätkö? Joo, se ei ollut Artem Lobovin matsi, mutta se oli joku se oli jonkun toisen matsi, mutta Conorin tiimistä. Joo, kyllä mä muistan. Siis älytkö meinaa, niin että se saa, sitä sit kohdellaan, ja koska sitä kohdellaan tolleen, niin sit se niinku luulee, että se on niinku above everyone else. Niin. Ja sit, muiden niinku sit tässä lähiaikoina tapahtui, että baaris löi vanhusta se. Tai siis tiedätkö mitä meinaa, ja sit se niinku luulee, että joku anteeksi pyyntö on ok. Tai siis niinku... Tämä kuulostaa siltä, että mä vihaan sitä, mutta tiedätkö, niin kuin, on siinä, niin kuin, siinä on niin kuin, tietty sellainen raja, missä pitäisi niin kuin, toimia. Et sä voit sanoa, että hei, mä nöyrytän sut ottelussa, tiedätkö, että mä choukkaan sut ja tälleen. Niin, kyllä voi sanoa, että mä oon parempi. Niin, että mä oon parempi ja, tiedätkö, ja niin edelleen. Onhan ne ihan hauskoja ja mielenkiintoisia. Nyt toki me puhutaan siitä, koska se on toiminut niin kuin pelle, tiedätkö. Mutta sitten toisaalta... Niin, et mun mielestä Dana Whitein pitäisi näyttää silleen, että kuuntele, you don't make the shots, I make the shots, tiedätkö? Niin, mutta siis se on vaan silleen, koska nämä ottelijathan tuo rahaa, tiedätkö, niin sitten Dana White ei ole tavallaan, se on boss, mutta se ei ole tavallaan se boss tai jotain. Niin, ja sitten Conorin fani, niitä on niin paljon, tiedätkö, ne on niitä, jotka lentää Irlannista Las Vegasin, tiedätkö. Khabibin puolet sen homeboys ei edes saa viisumia, tiedätkö, USAan, tiedätkö, brother, we cannot enter to US, tiedätkö, we are in the terrorist list, tiedätkö, mä meinaan. Kela jopa, se faija ei pääse. Joo, siis Kela, tämä viime ottelu Dustin Poirieri vastaan, mikä tapahtui tuossa Abu Dhabissa, niin sehän olisi niinku Khabibin faijan eka semmoinen UFC-ottelu, mihin Khabibin faija pääsi niinku kattoon livenä. Oikeasti. Joo. Niin sen takia se meinasi niin paljon sille. Faija on varmasti ylpeä, tehnyt yhden hullun soturin. Joo, siis tossahan oli semmoinen niin varma keissi Khabibille, että sen oli pakko voittaa se, koska siinä oli Khabibin faija valmentamassa sitä. Khabibin se päävalmentaja AKA:sta, toi Javier Mendez, oliko se Javier Mendez? Joo, Mendez. Ja sekin oli siellä valmentamassa. Nämä kaksi äijää niin oli valmentamassa Khabibia. Niin ja niillä oli tosi hyvä, ne tuli tosi hyvin toimia. Joo, siis ne on tosi pitkä ollut myös kaverit. Khabibin faija ja toi Javier Mendez. Ja, et se on käynyt myös pari kertaa Dagestanissa vieraille. Mutta anyway, enough of the UFC talk. Mennään KFC. Kontula Fighting Club. Perustettu. Sasa päähän. Ali tulee sitten sanoa mulle myöhemmin, että miksi tämä Khan Vision on niin rasistisia sitä kohtaan. All right. Niille, jotka ei ole kattonut mun viime vlogia, eli KFC. Älkää kattoko. Käykää kattoa. Se on mun mielestä tosi hyvin tehty vlogi ja tosi hauskaa. Me tehtiin sen kahden päivän sisällä. Mulla ei ollut edes mitään ideaa, mistä mä aion puhua tai mitä mä tehdään. Ja sit mä olin vaan silleen, että hei, tiedätkö mitä, pitäisikö tehdä. Sit sä itse asiassa sanoit, että sä olit haastanut mun hyvää ystävää Hunderaa, a.k.a. Ali Assefa del Negus. Ja sit kaksi päivää kesti, että saatiin painimatsi tehtyä. Ja sit sen jälkeen me alettiin miettiä, että hei, mitä jos näitä tehdään enemmän. Niinpä. Ja mun mielestä se oli
Se oli vaan semmoinen lennosta heitto ja hyvää läppää, hyvää aikaa, niin sitten ruvettiin tekemään KFC. Kerro vähän nyt sun puolelta tarinaa. Mä oon enemmänkin production type. Niin kuin mä oon Dana White, KFC Dana White ja Joe Rogan samaan aikaan. They should pay me a lot. Joo, mitä tapahtui? Siis se oli vähän niin kuin silleen, että mä menin haastaa Ali. Tiedätkö, mä tykkään uusista haasteista. Ja se oli mulle vähän niin kuin ihan sama, että saaks mä päähän vai voitaks mä. Mutta tiedätkö, perus pitää vaan hauskaa. Mutta siis joo. Ensi kerralla katsotaan, mitä matsin. Mä oon kuullut huhuja, että Ali, sä oot nyt treenaamassa thai-nyrkkeilyä. Mä lupaan sulle ihan sama, minkä poliisipartion kanssa sä harjoittelet thai-nyrkkeilyä. Onko se, tiedätkö, karhupartio? Eikö poliisilla joku karhupartio? Karhutiimi. Joo, karhutiimi. Onko se karhutiimi vai mikä tiimi? Mua ei kiinnosta. Nyt kohta tulee karhupartio, jos pysäyttää meiltä jotain. Hei, me kuultiin, että puhutte paskaa meistä podcastista. Oh man. Mä toivon, että se sun poliisipartio tulee sit sun mukaan siihen ottelun kattoon. Oh. Joo, te vaan puhuitte ja sit se Ali otti sun beitin ja sitten mennään seuraavan päivän. Yeah. Se oli kova matsi. Yeah. Käykää ihmeessä kattoon. Se on itse asiassa niitä videoita, mistä mä oon saanut niinku 3 päivän aikana joku 300 katsojaa, mikä on siis ollut se niinku iso määrä mulle. Niinpä. Joku muu YouTube-tutaja on silleen, mikä 300 katsojaa, tiedätkö, mulle mä oon silleen, wow. Mutta siinä oli hyvää meininkiä, ja sitten jos me käydään vähän analysoidaan sitä fightia, niin ekassa kohdassa Ali sai aika hyvin sut kiinni. Se ei ollut ihan, oliko se giljotiini? Ei ollut giljotiini, se oli vähän niin kuristusote. Joo, kuristusote sivulta. Sitten mä olin silleen, että toi näyttää niin pahalta, että mä toivon, että tämä matsi ei nyt loppu näin nopea, tietsä. Yeah. Että hei, mä haluan muuten mun liikuntaa myydä 3,50 € takas, tietsä. Hei, toi oli huono matsi, tietsä. Mutta sitten se meni vähän siitä eteenpäin. Toka roundi, kolmas roundi oli tosi kovaa vääntöä. Yeah. Sä sait hyvän giljotiinin. Me harjoiteltiin giljotiinin. Mä olin tosi ylpeä, että sä käytit sitä. Ja mutta sulla oli silleen, että ihan loppuun asti, tiedätkö, vaikka sä niinku taputit vikana, mutta siis loppuun asti se näytti niin raalta, tiedätkö, vaan silleen näemme. Pakko nostaa hattua, että sä vedit aika kovaa sen, ja totta kai hunde oli sua painavempi. Meillä oli weigh-in, mutta siinä ei ole mitään järkeä, tiedätkö. Me vaan katsottiin silleen, sä painat ton verran, okei, cool. Ja sen kanssa ottelee, tiedätkö. Ali on vähän pidempi ja sillä on pidemmät raajat, musta tuntuu, eikö se ole? Joo, mutta en mä halua katsoa nyt mitenkään sillä tekoisin. Siis se oli vaan parempi äijä. Parempi äijä. Ali, näet sä se kehuu sua. It's not that bad. Mutta hei. Ensi ottelu, KFC Card 2, se aikoo olla paljon parempi. Meillä oli viimeksi 2 päivää vaan, että me pystyttiin valmistautumaan siihen. Nyt meillä on kuukausi, about melkein 2 kuukautta. Joo, about 2 kuukautta. Eikö se ollut marraskuun eka päivä? Se oli perjantai. Sillä... No, me ollaan sitten main cardissa. Okei, okay, eli 3 ottelua tulos. Ja nämä on vieläkin vähän silleen hakusis. Mä kerron teille, mikä on tarina. Ensinnäkin mä olin ton coachi. Ja mä suutuin tolleen, että mä olin silleen, hei, mä hakkaa sut kaikki edessä. Joten minä ja Zubair ollaan itse asiassa ottelemassa. Pääottelu tai vikaottelu. Sitten on yksi semmonen nuori UFC-ottelija. Vapaa-ottelija. UFC-ottelija, toki on sitä tyhmät. Anyway, vapaa-ottelija. Alif, mä en ole ihan varma, että tulee sen friendin kanssa sinne. Ja ne tulee ottelemaan. Tuossa tulee mielenkiintoista. Kiintoinen matsi. Ja sitten mun pikkuveli, eli Saleh Khan ja sitten Mikael Andersson, jotka oli itse asiassa kummatkin tuomareita viime matsissa. Yeah. Niillä tuli varmaan... Joku biifi, väärinkäsitys. Yeah. Ja no ei oikeasti, mutta ne aika otella. Niillä on painimatsi ja meillä on... painyrkeilymatsi, mutta ilman kyynärpäät ja... Polka. Niin, eli periaatteessa potkunyrkkeily, tiedätkö, kickboxing-matsi enemmänkin. Ja
Millaiset säännöt? Meidän pitäisi miettiä vähän säännöt. Painimisessa meidän pitää ainakin muuttaa se, että ei saa tehdä sitä rapist attacki. Sorry hunde, mutta tässä näytti aika kriittiseltä. Mä vaan mietin silleen, että miksi mä en ole nähnyt tällaista aikaisemmin? Hunde, mä en tiedä mitä sä oot tehnyt sun nuoruudessa. Oh man. Ja sitten mitä muuta tulee muutos siihen painimatsiin? Niin ja sitten toinen iso muutos on se, että meidän pitää varata hyvissä ajoissa se sali. Joo. Otetaan vaikka mieluummin vaikka se karate-sali sieltä myllystä. Se oli, oliko se joku about 30 tunnissa, niin maksaa. Kumpi maksaa enemmän? Mun mielestä on ehkä saman verran. Okei. Okay. No mä mietin, että ehkä se painisali olisi parempi painimista varten. Niin, sekin totta. Mutta sitten taas se toinen sali on parempi tehdä stand-upia varten, tajutko sä? Niin. Siinä toisessa painisalissa taas menee taas liian, tiedätkö sä, tajutko sä, siinä menee vähän silleen niin kuin... Siis sä uppoat siihen vähän. Joo, sitten siinä tulee erilaisia nyrjä. Niin, siinä saa mennä, tiedätkö? Tai siis silleen niin kuin, että voi, saattaa tulla silleen. Niin, mutta mä mietin sitä, että siinä karatesalissa, jos sä painit, niin sit, jos sulla ei ole sellaista teknistä paitaa tai housua, niin sit siitä voi tulla sellaisia palovammoja, tiedätkö? Niin. No, mutta toisaalta se ei ole niin paha. Niin. Ja on nyt siinä ihan kiva olla kans painia. Niin, siis siinä on silleen... Siis en mä tiedä. Painisali on kyllä... Sori, se karate-sali on kyllä kivempi jotenkin omalla tavalla. No, mutta... Anyway, katsotaan kumpi sali me saadaan. Ja sitten meillä on tulossa press conference. Mikä on suomeksi press conference? Kuulutustilaisuus. Olisiko se sillä... Infotilaisuus. Joo, eli yleensä niin kuin, kun ollaan noissa matseissa, niin on ennen sitä matsia hyvissä ajoissa kuukausi kaksi aikaisemmin. Niin kuin, sellainen tilaisuus, jonne voi tulla. Kuuntelee ottelijat ja kysyy ottelijoilta ylipäätänsä kysymyksiä. Että hei, mikä sun taktiikka on ja niin edelleen. No jos te katsotte jotain nyrkkeilyä tai UFC:tä, niin... Tiedätte, tuttu keissi. Yeah. Puhutaan roskaa niin sanotusti. Roskapuhetta, trash talking. Mä ajattelin pitää tämmönen press conference -tilaisuus. Paikka ei ole vielä tiedossa, mutta me yritetään tietenkin jossain idässä. Puhas olisi hyvä paikka. Meidän pitää katsoa noin päivämäärät lukkoon, lyödä ja katsoa, että meidän tuomaristot ja kaikki nämä pääsee paikalle. Ja tällä kertaa vielä tai lippu on 2,50. Ei, mutta totta kai meillä on se painisalin maksu ja tälleen. Niin, painisalin maksu. Se oli jopa suunnilleen 30 tunnissa. Niin me koitetaan silleen, että niinku, et kumminkin on niinku ekoitapahtumia, niin perus silleen, että me voidaan kattaa myös kaikkien kustannuksilla niinku, se koko painisali. Joten... Miten mä mietin tässä samalla, kun tää ei, me ollaan viety vielä tätä ihan loppuun, mutta Facebookissa, jos te seuraatte Khan Visionia, niin käykää tykkää sieltä, niin sieltä tulee lisää informaatiot. Instagramissa, jos te seuraatte mua, niin sinne tulee informaatiot. Jos te seuraatte Niloi, niin te voitte käydä katsoa sieltä, tulee informaatiot, että olkaa kuuloilla. 1. marraskuuta. Hyvin todennäköisesti aikoo olla illalla, yeah. Kun puhutaan. 6 jälkeen, koska kaikki on töissä jälkeen. Tai jossain. Ja onko mitään vielä, mitä sä haluat sanoa tästä? Ei mitään. Siis katsotaan, mitä tulee. Kyllä tästä tulee tosi hyvä, tosi kiva. Siis mä vaan tykkään tällaisista tapahtumista. Se on vaan, tiedätkö, ja kaikki on tervetulleet katsoa. Että ei se ole niin paha, liikamylly maksaa paljon 3 euroa. Joo, mutta jos me varataan se sali, niin musta tuntuu, että jengi pääsee ilmatteeksi silloin. Pääsee vai? No, koska me ollaan varattu se sali, eikö se maksaa jo itsessään? En mä tiedä, pitää ottaa selvää. Joo, pitää kysyä Ahmedilta. Mut joo, ei ole pahaa 3 euroa, jos tuutte. Ja muistakaa tulla. Pitäisikö aloittaa vedonlyönti siinä samalla ohella, tietä? Mut siis. Joo, miksei. Ei hitas, astaghfirullah. Vedonlyönti on haram. All friendly match and whatnot. Mut joo, KFC, niitä on tulossa lisää. Ja jos sä tykkäätte näistä
Niin tota, tulkaa ihmeessä paikan päälle ja tulkaa vaan puhua meille, että me ollaan ihan normityyppejä. Ensi kerran tota, siihen matsiin tapahtumaan, meillä on 3 ottelua, niin me voidaan vaikka ottaa jotain peruslimua tai juotavaa sinne silleen, tiedätkö, että ne katsojat pystyy perusnapostella siellä. Joo, me tehdään tästä hyvä. Ja yrittäkää olla messis, nyt jos sinne tulee 1000 ihmisiä. No ei näitä katso 1000 ihmisiä, näitä katsoo 100 ihmisiä. niin, mutta hei, mä arvostan kuitenkin jokaista tykkäystä, jakamisesta ja subscribea. Lisää matskua tulos. Mä en jätä teitä, joten, you know, I'll keep making them. Nyt Khan Visionissa me ollaan yritetty nyt Zuberin kanssa tehdä enemmän vlogeja, matseja. Ja sitten tota podcastiin. Ja jos teille tulee jotain mieleen, millaista matskua me voitaisiin vielä tehdä, niin pistäkää ihmeessä DM:ään, niin I'ma respond to that ASAP. Eli se ei tarkoita mitään. Mut joo, sulle ei ole mitään loppua enää sanottavaa. Ei ole mitään. Okay. Et kunde on varuilla. Muista valmistua. Mut hunde on tuomarina sinä hyvin todennäköisesti. Niin, totta. Teillä on riimäis siis joskus myöhemmin. Joskus myöhemmin, mut siis sulla on aika. Osa varuillaan, koska mä oon tulossa. Mitä sä naurat? Sä et nauranu aamun nyt tää smacking, tiedä niinku toi Connor puhuu. I'm gonna smoke him with my right hand. Oh man. No mut hei, stay tuned, stay blessed, on mission, you know how it is. Bye. Ja tähän loppuun vaan sen verran, että jos et ole käynyt katsoa KFC-videoita, niin käy ihmeessä katsoa mun mielestä parhaimpia blogeja, mitä mä oon tehnyt tähän asti. Ja meillä on tulossa marraskuun 1. päivä uusi KFC kakkoskardi, missä mä oon itse ottelemassa in the main event. So stay tuned, Khan Vision style, you know how it is.